Moi, mun nimi on Anna ja Loviisa on mun kotikaupunki. Mulla on haaste kaikille loviisalaisille. Käy YouTubessa katsomassa Visit Loviisa-video, valitse niistä suosikki tai kaksi tai vaikka kaikki ja jaa se video ulkomailla asuvalle ystävälle. Pyydä tätä ystävää jakamaan video vielä eteenpäin. Mieti, mitä tapahtuu, jos tämä video jaetaan 100, 1000 tai 10 000 ihmiselle. Kanna säkin kortes kekoon. Tervetuloa Loviisaan!